Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatana on paikassa. Semmoista tuli mieleen, että kun tuossa menee se sun serkku sillä vihreällä aatolla, niin elähän ikinä mene sitten kyytiin. Aana kännissä. Se on meidän suvusta nuo geenissä perinnönne ja maistuu viino. Elä sen kytimen sitä, ei hyvää seuraa. Siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Perkele!
saatana. Voi satana! Satana!